Mitä? Tuomari, paljon tuossa meni? Aika! Tuossa meni 4 sekuntia. Hyvä Atsi! Hyvä Atsi! Niillä on vaihto kesken. Oi! Vie koko kentä vittu. Ari Maanille! Väri pyöri. Hieno! Hyvä meijo! Hyvä Pessi! Hyvä Mikko! Hieno! Oi oi oi! Me! Hyvä Sami! Pelaa! Hyvä Sami! Hienoo! Hienoo! Oh oh! Hienoo! Hyvä Jonne! Jonne! Kato, mä jätän sitä Jassu. Jassu varmaan tulee kohta sisällä. Nyt Edu! Kaksi sykkönen! Ai saada! Hieno Sami! Sano, kun sä voit ottaa. Sami, siitä! Aa. Paki yli. Jaa. Jos saat. Mä odotin Sami, että sä jätät mulle siihen vielä. Joo. Muuten tosiaan. Sori. Se maassa se. Mä näin vittu, meni ihan vituille. Pari syöttä. Siellä on.
Se on sun Milos, hyvä! Ai ai. Hyvä. Rahava, hyvä. Se oli hyvä. Hienoa! Eteen vaan, Milos. Hienoa! Nyt meni molemmat samaan, hei. Et aio. Vähän hipas. Selkää! Milos tää? Se on sun! Ei. Ari, se jää sulle, Ari! Se oli aika ilkeä. Hyvä, rauhas vaan, Pessi. Hieno. Noi, hyvä, kiertää. Vielä on taas. Hieno! Ai. Mene. Hieno! Vielä! Pressi! Ai. Hyvä tuoma. Hitto. Mennään peli, ostaa yksi. Joo, me mietin vähän samaa. Vasta. Ymmärrä. En ymmärrä. Niin. En mäkään ymmärrä, että en ole hävinnyt yhtään matsia tässä. Ei. Oi! Hieno matsi! Vitsi oli nätti kuten. Täs. Tosi hieno matsi. Näit sä mitä iskä teki? Oliko hieno? Hinta nousi kympillä. Ei, heitä se mulle pulloa tässä. Kiitos. Hyvä Mikko! Tää pelaa vitun kiireen, se on vähän... Ei ees huono asia. Kymmenin saa. Kuunnellaan toista! Hieno Jassu!
Hyvä Jassu! Hieno duuni Jassu! Hyvä Mikko! Sali! Mikko takas! No niin, mee! Hyvä Jassu! Ei pääse kääntyyn! Auttaa! Hyvä duuni! Kato Sami sieltä takaa! Puhetta! Hei, siinä on nyt 3! Hyvä Mikko! Hyvä Mikko! Hyvä! Toinen laita! Ei pääse! Me! Alo! Hyvä, pelataan omaa peliä! Ei sama! Mikko! Hei! Ota käy! Ei oo jalan, hyvä paska. Vittu se oli kapaa, siinä ei saanut heti sinä. Ne molemmat lähti pitää sitä lain. Sami, sulla on oikee, Pessi sulla on vieres. Milloin seuraa se aie? Nyt on kaikki loma aie, seurattaa. Hyvä Sami, käyn! Aatsi, tuu jees! Me ehkä tehdään tästä vähän liian vaikee meille. Tossakin pari syöttöä rauhas, niin on pihalla. Nytkin olisi 20. Ja sit kun noin ei oikein onnistu. Sit kun sekin on meidän se, että pidetään palloa se pakit tai alimmat miehet syöttöjä keskenään. Kun nää tulee koko ajan lähellä, niin sit ne on kiire. Meidän pitäis syöttää silleen, että me syötään. Mutta silloin me tehtiin tästä tosi hyvin, sitten tuli syöttö tähän Milokselle ja Milos olisi jatkanut ykkösen. Mikko, vaan paikoillaan hyvä, mä tein sen tiedä ykkösen. Joo, kato loppuun. Easy, nyt tulee yksi. Joku tässäkin. Mennään! Oi. Hyvä oli. Tässäkin olisi voinut pitää sen meille yksin 3 vastaan. Okei, ne on aika suuri. Välin pitäisi pitää ja välin pitäisi mennä ja sit. Seurattaa! Joo. Varsinkin se tyhjä nyt oli ihan hyvä vetää. Easy! Mut tosta on tosi vaikea vetää tosta sivurajan. Kun siihen syöttää keskelle. Paljon tää on kuva? 14 tuli just täytyy. Oot sä tämän juon? Nyt joku palloa, jes! Me ei oo kulmaa! Mä tykkään tosta tuomarista, toi sittenkin hyvä, vaikka sit paljon nää. Varo selkä! Vesko! Hei! Jumari! Jes, hyvä! 10! Kuka antaa? Vessi, se on sieltä 10. Anna Jassu vetää! Mä oon kerran vetänyt, eli uutta. Mä näin.
Tomi. Ja no! Hieno! Hyvä! Vielä, Lari. Hienoa! Hyvä Mikko. Hei! 17. Ei kustaa.